Bö. Nyt ollaan täällä Joo, Eevits. Me ollaan nyt täällä hakemassa yhtä tuollaista vähän vanhempaa maastoajoneuvoa. Nyt varmaan ajattelet, että me romutetaan se taas, mutta ei tällä kertaa. Menee hyvään käyttöön. Hyvää käyttö menee tällä kertaa. Mutta katsotaan, minkälainen meillä on täällä tämä kohde. Tuntuuko vakuutusasioiden hoitaminen vaikealta ja kivulialta työmaalta? Laita tarjouspyyntö osoitteessa www.pohjantahti.fi/Keski-Suomi. Parhaamme tehdään ja ollaan varmoja, että pystytään yllättämään positiivisesti. Tämmönen. Päivää. Meillä on tässä kuvaus jo meneillään. Morjesta. Okei. Terve, Harri. Tämä on Valle, terve. Moro. Tiukka kädenpuristus oli kyllä, täytyy sanoa. Ai. Se ei ole toi. Joo, Eikö tota saada ottaa? toi on hyvä. Tämä on se. Joo. Tää on hieno. Tää on just sitä, mitä siellä kaivataan. Käy ja kukkuu ja menee maastossa. Ja kun mä mietin sitä, että mihin käyttöön niin tämmöinen kaksipaikkainen auto sopii, missä ei ole lavaa. Tää on pakettiauto. Joo. Joo. Kyllähän auto on semmoinen, mitä meillä on käyttö joka paikassa. Mutta tää menee siis eihän tommosilla ole juurikaan markkinoita kovinkaan. Joku metsästäjä voisi olla kiinnostunut. No nämä offroad-miehet on Suomessa. Niin on sellaiset, joo, voisi olla kyllä. Kun tää on siitä hyvä malli, tää, että tässä on automaattinapalukot ja tämmöinen. Mitkä tämän niinku tekniset speksit on? Dieseli 2,5 litraa, vuosimalli 99. Tällähän sä oot liikennöinyt aika paljonkin. Mä oon ajanut tällä autolla varmaan 200 000 itse. Kun tässä tulee nimittäin semmoinen juttu mukaan, tässä korjautuu mun omatunto sama. Mä en tiedä, Eetulle taisin kertoakin. Kun nimittäin mulla on yksi iso asiakas, jolla on semmoinen hiase. Joo. Ja siinä lava oli aivan mätä siinä ja siinä oli kaiken näköisiä tämmöisiä vikoja. Ja ne mietti sitten, että ne doneeraiden Ukraina ruotsiksi. Sitten niille tulikin mieleen, että Pallehan tarvii auto. Ne antoi sen mulle ja mä heitin siitä lavan pois ja rakensin siihen uuden lavan. No nyt kaikki haluaa ostaa sen. No minä voi sitä. Niin. No sitten mun omatunto korjautuu sillä, kun se oli menossa Ukrainaan, niin no tämähän lähtee Ukrainaan. Nahka päätä. Niin. Tästä taitaa lähteä tuosta toinenkin kuule. Harri just sanoi, että hän voi ostaa tuon peson tuosta, jos sä luovut siitä. Vai taistelet sä sen kanssa vielä? Se on 100 ajettu, vähän päälle, 103. Joo. Siinä Sähkövika, siinä on joka ei ole löytynyt vissiin. kun se on semmoinen erikoinen tapaus, että Peugeotit, niillä on semmoinen BSI-systeemi, joka on semmoinen elektroniikan risteysasema. Moottorinohjaus, ABS ja kaikki nämä, niin ne menee sen risteysaseman kautta. Siellä on yksi rele siellä sisällä, joka pitäisi vaihtaa. Se oli mulla ihan korjaamolla tuolla, mutta ne ei vahtanut sille mitään. Ja mä sanoin, että se vika on tossa, ja sitten ne alkoi vääntelehtiä. Niin, ne olisi halunnut kalliisti korjaa sen. Ei, kun nyt loppu happi. Joo. Mä en näe enää korjaa niitä elektroneita. Joo, kaiken näköisiä vehkeitä. Sitten kun mulla on muuta hommaa. Kun tää yhteiskunta on suojellut mua siltä, että mä oon vanha äijä, niin joutuu itse huolehtimaan itsestään. Tää yhteiskunta on semmoinen, että se lyö kansalaisia kirveellä. No se on toinen juttu. Niin sun täytyy vaan itse tulla toimeen ja sen takia mä täytän 80 kohta. Sillä verukkeella mä teen tässä duunia. Sitten mulla on tullut vielä semmoinen ongelma tässä. Nyt on noita vanhoja autoja. Onko toi jonkun poka-autossa? On. Joo. Ja se oli Eestissä 10 vuotta, ne yritti siellä korjata sitä ja ne rissi vaan lisää ja nyt se seisoo täällä. Mun pitäisi nyt se täällä. Tää on semmoinen niin sanottu vanha D-jetroni. 10 vuotta oli Virossa. Joo. Ja ne on repinyt kaikki sähköjohdot ja täällä. Niin nyt se tuli mulle ja mun pitää pistää tää käymään. Kun mä en tiedä sanoa D-jetronikki teille mitään. No ei K-jetronikki oli kapteeni. No se on tästä sen seuraava sitten eteenpäin. Tää on ensimmäinen sähköruisku. Tää ei ole mitään rakettitiedettä, mutta ei ole enää tekijöitä. Nyt on nämä K-jetronik-kerho, niillä on Porsche ja Mersu ja Audi ja näitä. Niin niille käynyt tekijä. Ja nyt vanhan äijän pitää astuta riippuen. Tää on aika erikoinen. Noin niinku... Tää on ihan special case. Täällä on nyt sisällä tuolla on se hitsauslaite. Tuossa hitsaus. Ja näitä. Joo. Ja Joo, mulla on tämmönen kannettava pienempi. Ne loput romut on tuolla takapihalla. Joo, no sen takia me otettiin justiin toi Harrilon kärry, että saa sinne ne. Mutta hei Esko, voisit sä kertoa tässä kohti nyt, että
Mikä tässä on nyt tämä koko homman kuvio? Joo, siis tämä auto, tämä on niinku voisi sanoa lahjoitus ja tämä menee sitten Ukrainan puolustusvoimien käyttöön. Okei. Joku sotilas tällä tulee ajelemaan ja sotilaat käyttää näitä sitten liikkumiseen paikasta toiseen siellä rintamasektorilla ja niillä on paljon yleensä mukana tarvikkeita, tietenkin taisteluvarustukset, mutta kaikkea muutakin on. Tämä sopii siinä mielessä erittäin hyvin. Ja valmiiksi vihreä maastoväri, niin sinne se suuntaa sitten. Ja mikä tämä on nyt tämä organisaatio, minkä kautta tämä menee? Siis tämä menee Ukrainan maanpuolustuksen ystävät ry:n kautta. Ja tämä ry on sellainen, joka on keskittynyt kouluttamiseen. Ensisijainen tehtävä on kouluttaa ukrainalaisia nuoria. Niin kuin meillä on armeija, niin maanpuolustuksen ystävät kouluttaa kansalaisia taistelemaan, ihan suoraan sanottu, koska siellä ei ole samanlaista järjestelmää. Se on ensisijainen tehtävä, mutta sitten lisäksi on erilaisten tavaroiden toimittamista. Ei sotilaskalustoa, mutta kaikkea muuta, autoja, ihan kaikkea mitä ihmiset tarvii. Joskus on ollut jotain tämmöistä tykkiverkkoja, naamiointiverkkoja, aseöljyä, kevyitä paareja, joilla voidaan evakuoida haavoittunut ihminen. Ne tavarat voi olla ihan mitä vaan. Tästä ei puutu kuin peräkärry. No sekin varmaan... Lavetti puuttuu vaan tuosta takaa. Koukku on jo valmiina. Me viedään tämä auto tuonne ukrainalaisten logistiikkakeskus. Ja sieltä lähtee yleensä tavara sitten Ukrainaan. Rekoilla, pakettiautoilla, peräkärryillä niin edelleen. Tämä viedään nyt sinne ja tämäkin auto lastataan kattoon asti kamaa täyteen, kun reissuun lähdetään. Ja siellä mahdollisesti on yksi lahjoitusperäkärry jo valmiina, joka tulee sitten mukana. Ja meet sä itse viemään tämän? Juu, mä lähden sitten tämän Okei. Joo. Oot sä ollut monella reissulla jo? No mä oon 3 kertaa käynyt. Paljon sinne niin kuin suunnilleen niitä autoja on viety? Meidän kautta on mennyt noin 20 autoa. Ja nämä tulee niin kuin osittain lahjoituksina tai sitten ne varat, joilla nämä hankitaan? Joo, yksityiset lahjoittaa ja sitten me on saatu Espoon kaupungilta. Me saatiin 30 autoa, semmoisia, jotka on niin kuin väärin pysäköity, maannut jossain parkkiksella, niin ne viedään aluksi tuonne Espoon varikolle, MS-suolle ja sitten kun ne on siellä riittävän kauan, niin ne vaihtaa omistajaa, eli niistä tulee Espoon kaupungin omaisuutta. Yleensä ne menee Paaliin. Me ollaan nyt siinä Paalin ja Espoon kaupungin välissä ja me saadaan sitten sieltä lähinnä pakettiautoja. Se on yllättävän pitkäpiimäinen prosessi sitten, kun joku lupaa jonkun auton, niin ei se ole ihan tosta vaan, että käydäänpä hakemassa. Joo. Ja sitten kun niillä ihmisillä ei ole sitä kanavaa, että mistä kuka sen sitten vie sinne. Niin teillä on niinku tällainen palvelu, että te haette tämän pihasta ja sillain tarvittaessa. Joo. Me myös korjautetaan niitä, että näistä 30 pakettiautosta, ja siinä oli myös 4-vetoisia autoja mukana, niin aika moni tarvitti korjauksia. Joo. Että meillä on sitten yksi ukrainalainen autokorjaamo, joka tekee avaimet ja sitten korjaa mahdolliset viat. Niillä uskaltaa sitten lähteä reissuun. Viimeksi meillä 2 autoa hajosi, mutta me saatiin ne tuolla Puolan Riikassa saatiin ne korjattua. Okei. No missä kunnossa tämä on nyt tää? No tässä on jakohihna vaihdettu, sillä on ajettu 60 000. Tämä on muuten ihan toimiva auto, mutta kun tässä on yksi semmoinen ongelma tässä autossa, tässä on airbagista takaisin kutsu. No se ei ehkä tässä kohti haittaa. Niin, mutta Suomessa se vaikuttaa katsastukseen. No se ei maksaisi mulle mitään, mun pitää aina viedä se jonnekin maahantuojan sinne, missä ne tekee sen. Ai noinkin vanhat takaisin kutsu. Joo. No ei ne varmaan kyllä ihan kauheasti tykkäisi, jos tämän kanssa menisi sinne. Tähän pitäisi airbagin päin. No mä saisin sen kyllä, mutta kun tätä pitää vähän hitsata Suomen lainsäädäntö. Niin. Mua se ei ole haitannut yhtään. Mä oon ajanut vuoden katsastamattomalla autolla, mä en huomannut mitään eroa. Mutta tää on mennyt vähän tämmöiseksi. Tää on nyt helvetin hyvä ratkaisu, jos näin voi sanoa. Joo, tää on ihan hyvä auto. Mutta mitä nyt tehdään? Teettekö te nyt niinku omistajanvaihdoksen? Tapsa tekee paperit sitten, joo. Se menee Umyn nimiin lähiaikoina. No tietenkin, kun sä oot saanut
Joo, joo. Sä näet, että tilille on tullut I'm fyrkka. quit. Tai sä teet sen varmenteen vaan lähetät. Joo. Joo. Tehdäänkö se sit vasta vai tehdäänkö se nyt? Vai? Se voit tehdä heti, kun sä oot saanut rahat, niin sitten Trafin sivulla tekee sen varmenteen ja sen jälkeen Tapsa voi sen siirtää sitten UM:lle. Okei, no joo, mä sain sieltä sen yhdistyksen jotain tietoja. Niin Joo. mä en tiedä, se varmenne, niin se tehdään Trafissa, mutta mitä siellä pitääkö se vaan... Se pitää vaan tehdä. Joo. Okei, joo. Sen koodin lähetät Tapsalle, niin Tapsa saa sitä koodia vastaan tehtyä omistajamuutoksen. Okei. Joo. Ei sun tarvitse ilmoittaa Joo. yhtään mitään, että kelle se menee. Ja sä vaan luovut siitä. Siellä on luo varmenne on se kohta. Joo, mä oon tehnyt joskus. Joo. Mutta toimii älyttömän hyvin se. No, mutta sitten ne loput romut on tuolla takapihalla. Joo. No, Eli sulta tulee muutakin lahjoitusta. Täällä on kompressoria ja aggregaatteja ja sen takia mulla oli sitten toi peräkärry. ja moottorisahaa, mutta ne on tuolla sisällä. Mähän voin tän täräyttää tulille. Onko täällä löpöä nyt sen verran? Avaamme tosi Hienosti käy. Laakin peli. jarrut, mitä on teissä, niin sä jarrut. No niin, en mä täällä sitten... Joo, mä jätän tän. Eli pistetään kaivurilla vehkeet kyllä. Joo, noi painaa kai aika paljon noin. Eli mitä sieltä tulee Toi kompura, 2 aggregaattia, ne on niinku painavempia. Saat sä lähemmäksi vielä. Laskee vähän alaspäin. Arasoo. Eli sieltä tulee vähän kompuraa kyytiin. Ja sitten on yksi tuolla iso siis tää on generaattori, aggregaatti. Ja sitten tuolla on yksi iso kompura. Niin nostaa ylöspäin. Meneekö jalka yli? Ei oo vielä. Vähän ylöspäin. Hyvä. Sitten alas. Vielä vähän alas. Hop. Tää taitaa mennä hyvin. Nyt se ei varmaan yltä tänne. No niin, nyt voi. Hyvä. Kato, me saadaan toinen kyytiin, niin sitten se heilahtaa siitä. Nostetaan se kyytiin. Se lähtee jo. No, mutta siellä on nyt kamppeet kyydissä, niin kompuraa ja pari aggregaattia. Joo. Ja vähän vaijeria. Vähän vaijeria. Joo. Mitä niin sitten vedetään panssarivaunuja ojasta vai? Ei, kun venäläiset hylkää panssarivaunun, niin ukrainalaiset hinaa sen traktorilla omalle puolelle ja pistää sen oma armeijansa käyttöön. Minäkin. Niin. No niin, nyt on kamat peräkärrys ja sitten kohta lähdetään ajelemaan. Nyt on mun sydämeltä yksi kivi veke. Mä saan niinku oman tunnon putsattua, kun Joo. jotain lähtee sinne. Niin. Kun mä oon seurannut sitä vuodesta 2014. Niin. Ja itse asiassa jo Jeltsin ajalta asti ja mä oon nähnyt, että tästä ei tule mitään tästä hommasta. Siinä mielessä, kun pääsee kantaa oman kortensa kekoon, niin tulee hyvä mieli tässä hommassa. Tämä jatkuu tämä homma, aina keksitään jotain, millä pystytään vaikuttamaan siihen. Tämä oli itse asiassa hyvä juttu, kun tuli se Silmu tuohon. Siinä on se vanha pakolaiskeskus tuossa Siuntiossa. Ukrainalaiset tekee ruokaa. Joo, sinne tuli yksi nainen perusti Silmu sinne ja siellä on nyt ukrainalaiset naiset perheen lapsineen siellä. Joo. Ne tekee käsitöitä ja ne tekee ruokaa. Joo. Ja se paikan nimi on Silmu. Joo. Todella hyvä paikka. Mä en tiedä kuinka paljon Silmusta tiedetään Suomessa, mutta se Ei, mulle tuli eka kertaa. En mä ole kuullutkaan koko hommaa, mutta tää on myös yksi niitä paikkoja, millä ukrainalaiset jelppaa siellä omaa väkeään. Joo, nimenomaan. Aivan joo, just joo. Se on täynnä tavaraa ja sieltä lähtee rekat aina. Koska mun tulee mieleen, jos te olette kuullut semmoista kuin Marshall-avusta. Joo, sehän Suomessa oli se. Sodan jälkeen. Joo, se oli se iso apu. Joo. Ja sitten kun ajattelee näitä poliitikkoja, niin kuin Neville Chamberlain, joka antoi Tšekkoslovakian saksalaisille. Ja sitten meillä on tämä Olaf Scholz, joka nyt oli Saksassa, niin sehän oli vaan Chamberlainin suulaisia varmaan. Niin. Nythän siellä on taas niinku asiat kunnossa siellä Saksassa. No joo, siellä vaihtui päämies. Niin. Kun mä oon sodan jälkeen syntynyt,
niin mä tiedän mitä se aika oli silloin sodan jälkeen. Niin. Ei meiltä mitään puuttunut, mutta ei meillä mitään ollut. Niin, just näin. Eikä osannut kaivaa. Ihan uuden näköiset valot. Nämä ei ole uuden valon, mutta kun nämä on vanhat lasijumpiot, nämä ei mene enää mistään. Okei. No, nythän ei enää tehdä niinku kunnon vehkeitä ollenkaan, vaan kaikki on tämmöistä. Siellä on uudet Uusi akut. akku on, joo. Uudet akut on. Ai, niitä on 2. Joo. Joo, hyvä. Mä otan tästä nyt kuvan, että mä lähetän tän saman tien. Kyllä mun menee sydänverta tässä mukana vähän tässä. Tämä on nimittäin semmoinen auto, tässä ei ollut vetokokku, tässä ei ollut mitään. Ravintolapitäjällä oli hirveän paha ylämäki, niin se halusi nelivetoisen auton. Mä löysin tämän auton sitten Salosta. Sitten se tuli mulle sieltä ja oli hirveä lumipyrkymä se hima. Sitten mä oon ajanut tällä itse varmaan, olisiko peräti 8 vuotta. Ja mä rakastuin tähän autoon. Ei autoon saa rakastua. Paraskin sano. Ei sais niin. Mulla ei vanha kopa Escort. Niin. Joo, kieltämättä Meksiko oli kans semmonen baby lapsi meikäläiselle, mutta kyllä siitä vaan sit. Mutta autot on vielä halpoja, koska mikään ei ole niin kallis kuin aina. Tää oli hyvä lopettaa. Tää oli kyllä ihan just näin niin kuin pitääkin. No mut hei, tää oli tässä. Me lähdetään nyt. Slava Ukraina. Yes. Kiitos. Slava Ukraina. Tässä on ihan hyvän näköiset renkaatkin. No ei ne nyt viimeisen päälle ole. No nää on aika. Yksi rengas on erittäin hyvä. Oota sä sillä kerännyt ajaakin. Pitkät siivut. No tää oli 160, kun mä sain tän, nyt se on 303 000. 330 000. No niin, nyt on aarteet kyydissä. Oli kyllä aika kosteet tää ilma täällä. Vaikka ei tarvinnut paljon mitään tehdä, niin silti on Batmanin kuva paidassa ja hiki otsalla. Joo, mäkin on pikkusen mukana tässä hyvän tekeväisyydessä. Mä lahjoitin tähän 300 tähän keikkaan. Toi maksoi kumminkin toi paketti. Olisiko se ollut 1000 euroa kaiken kaikkiaan toi auto ja sitten nämä genut ja kompura. Hyvistä kamppeista varmaan jotain yhdistys sitten maksaakin, mutta mielellään tietysti varmaan niitä lahjoituksia otettaisiin vastaan. Eli jos on sellaista kamaa, mistä haluaa päästä eroon, mistä olisi kuitenkin hyötyä sitten kaverille, joka on vähän pulassa, niin tässä olisi nyt oivallinen tilaisuus nyt sitten auttaa vähän kavereita siellä Ukrainassa ja päästä eroon niistä ehkä itselle tarpeettomista vehkeistä, jotka autot, varsinkin nuo maastoautot, että jos ei ole katsastettu tai ei nyt Suomessa mene oikein katsastuksesta läpi, kun on vähän jossain airbagissa jotain vikaa, niin sinne Ukrainaan se kelpaa ihan mainiosti. Siellä se nyt ei ole varmaan ihan nyt just niin tarkkaa, että onko tehty kaikki takaisikutsut. Kyllä tässä niinku hyvän mielen tästä saa ainakin. Ja jos ei sulla ole sellaista kampetta, mitä haluat lahjoittaa, niin sit voi lahjoittaa rahaa, niin sitten yhdistys pystyy sitten hankkimaan niitä kamppeita sitten niin lahjoitusrahoillakin, että jokainen euro auttaa. Ja nyt vähän harmittaa, kun mä just vein sorttiasemalle sellaisia LED-valoja siitä Avanti-projektista, mitkä jäi ne vanhat valot. Ne olisi vielä, ainakin joku niistä mun mielestä toimi, niin siinä olisi ollut tähän projektiin ihan hyvä lahjoituskeissi. Ja pitäisi vähän miettiä etukäteen. Miten sun meni tää alkumatka? Ihan ok. Ei ollut mitään ongelmia? Ei ollut ongelmia. Ei ollut. Jarrut vähän niinku laahaa päällä. Jarrut laahaa vähän. Joo. Ei tää ainakaan kuuma tää etujarru. Tää on ehkä vähän lämmin tää. Siis tää on todellinen neliveto. Niin tässä oli napalukot vielä edessä. Tuli vähän. Vai onks putki poikki? Joo, se oli vissiin, siellä on alkupätkä. Vähän vuotaa tossa. Joo. Mut nyt menee jo tankkiin. No, mutta tällaista tää on, kato. On tää rujo vehje, mutta onko sillä väliä sitten tuolla rintamalla? Niin.
mutta ajaa asiansa kyllä. No niin, nyt ollaan tultu tänne salaiselle varikolle, voisiko sanoa näin? No voihan sen tietysti niinkin sanoa. Mutta tänne nyt sitten kerätään nämä kaikki lahjoitukset ja Joo, avustukset. täällä me kerätään ne kaikki, lajitellaan, pistetään lähtö valmiiksi, rekisteröidään ja sitten sen jälkeen lastataan autoihin ja lähetetään Ukrainaan. Okei. Mitä kaikkea nyt voisi sitten lahjoittaa tänne? Lahjoittaa voi oikeastaan, sanotaan nyt melkein mitä tahansa, sellaista, jolla on käyttöä sotilaille taikka sitten sairaalassa, ensiaputarvikkeita. Että sanotaan, että me ei kerätä siviilien vaatteita, ei kerätä huonekaluja, ei tämmöistä mitään. Mutta tässäkin sä näet nyt, että on vaahtosammuttimia, pyydetään ihan hirveä määrä. Että kaikki mikä saadaan, niin kaikki lähtee saman tien. Että nämä tuli tänään. Sitten siellä on Sieviltä me saatiin tällaiset teollisuusompelukoneet kengille. Eli niitä pääsee sitten siellä Ukrainassa vapaaehtoiset tekemään sotilaille kenkiä, kunnollisia nahkakenkiä. Sitten saatiin paloletkuja, sitten meillä on renkaita, niitä menee ihan hirveästi kanssa. Ja tietysti aina just pyydetään sitä kokoa, mitä meillä ei ole, mutta kyllä hyvin usein löytyy myös oikeat kokoa. Apuvälineitä niin menee kanssa koko ajan. Pyörätuoleja, rollaattoreita, kainalosauvoja ja sairaalasänkyjä. Niitä on viety useampi rekallinen niitä. Mitä nämä generaattorit, isommat, pienemmät, niin ne on ihan siis kanssa samalla tavalla viedään käsistä. Siis tällaiset powerbankit, virta-asemat, isommat, pienemmät, niin samalla tavalla. Tuossa me saatiin minikeittiöitä, että kuten näkyy ihan kaikenlaista. Ja sitten saatiin pyörösaha. Eli siis se leikkaa metallia ilman, että siitä tulee kipinöitä. Niin mä luulen, että se on erittäinkin hyödyllinen siellä. Sitten jos me mennään tuonne huoneisiin, niin mä näytän tarkemmin, että mitä sieltä löytyy. Kuinka usein täältä sitten lähtee tavaraa? No voi sanoa, että me ollaan täällä 2 kertaa viikossa, niin joka kerta lastataan nyt yleensä ainakin 1 auto. Mutta rekkoja meiltä on lähtenyt tähän mennessä sellaisia, jotka on ihan puhtaasti meidän omia. Että se tulee meille tyhjänä ja lähtee meiltä täytenä. Ja täytenä tarkoittaa, että sinne ei mahdu enää kuin suurin piirtein stidiaski enää. Niin niitä on lähtenyt 79. 80 lähtee tässä ihan lähiaikoina. Tässä näkyy just näitä sairaalasänkyjä ja pyörätuoleja, mitä me saadaan apuvälinekeskuksista, sairaaloista, vanhainkodeista poistettuja. Erittäin tarpeen. Siellä kun parhaimmillaan tai pahimmillaan oikeastaan joutuu potilaat makaamaan lattialla, kun ei ole sairaaloissa tarpeeksi sänkyjä aina. Siellä on tutkimuspöytiä. Eli meillä kaikki tavarat lajitellaan ensin, kun ne tulee, niin ne lajitellaan huoneittain. Eli tässä on nyt ensin on ruokatarvikkeet. Täällä on ruokatarvikkeita, jotka lähtee sotilaille, siviileille, lapsille. Normaalit plus sitten on vauvaruoka. Sitten on vauvojen vaipat, niitä on nyt viime aikoina tullut aika vähän, ja vauvojen kaikki hygieniatarvikkeet. Sitten on eläinten ruokaa, sitä kanssa pyydetään todella paljon, koska Ukrainassahan nyt on niin moni eläin jäänyt kodittomaksi. Eli niitä on eläinsuojissa, niitä on ihan kaduilla ruokitaan. Ja sotilailla on kanssa eläimiä siellä, joita ne ruokkii. Täällä on lisää eläinten ruokaa ja sitten tässä on babyboxeja, joita esimerkiksi meille tekee meidän hankolaiset vapaaehtoiset. Ne on tehnyt yli 2200 babyboxia. Eli tämä on niin kuin äitiysavustuspakkaus. Että ne tekee ne itse vaan, kerää sinne ne kaikki. Sitten seuraava huone on se, missä on kaikki tarvikkeet, jotka menee sotilaille tai sitten pelastushenkilöstölle. Näille, jotka, siis palomiehille ja niille, jotka raivaa raunioita. Sitten on ihan autoa, jotka korjaa autoja, tekee vapaaehtoiset näitä kynttilöitä. Täällä on sitten ihan kaikkea vaatteista, paristoista, läppäreistä, tableteista, puhelimista, Jeesus-teippiä, nippusiteitä. Puhelimen latureillekin on käyttöä.
sanotaan, että sä saat puhelimen, mutta ei ole laturia. Joo. Tai sitten meille tulee, niin sitten saadaan sille annettua myöskin se laturin mukaan. Telkkareita ja monitoreja, niitä on vaatteissa. Talvella tietysti tarvitaan lämpökerrastoja ja villasukkia, lämpimiä vaatteita, tummia fliissejä. Kesällä tarvitaan teepaitoja, puuvillasukkia, puhtaita alusvaatteita, uusia alusvaatteita tarvitaan aina. Kunnon kenkiä. Sitten tietysti on makupussit ja makualustat täällä. Joo. Työkaluja, siis ihan niin kuin perussahoja, lapioita, kirveitä, jo moottorisahoja, niin niitä tarvitaan. Kaikenlaista tulee lahjoituksena ja kaikki ei välttämättä ole sitten ihan tarpeen. Mitä nämä liput on täällä? Nämä on kiitoksia, joita me ollaan saatu eri joukko-osastoilta. Okei. Koska tämä on niiden tapa kiittää. Miten ne muuten sen kiitoksen osoittaa? Tämä on se niiden tapa sanoa, että kiitos, että tuette meitä. Siinä on usein koko joukko-osastosta, niin kaikki on allekirjoittanut sen. Aivan. Ja ne on mun mielestä, tämä on se paras, mitä voi saada. Niin. Sitten on ihan perushygieniatarpeet. Täällä on siis normaalit hammasharjat, hammastahnat, saippuat, shampoot, tällaiset. Mutta sitten mitä tällä puolella, niin voisi sanoa, että ehkä ei niin tavallista, mutta mitä todella paljon, niin on hyttys- ja punkkimyrkyt. Sitten on vauvojen kosteuspyyhkeet ja aikuisten vaipat, mitä sulla on just siinä. Eli aikuisten vaipat, niitä tarvitaan sekä vanhukset tarvii, että sotilaat, jotka on loukkaantunut. Aivan. Niin siellä liikuntakyvyttöminä sairaaloissa ne tarvii. Ja se on tuntuu mun mielestä henkkohtaisesti ihan hirveän pahalta. Niin. Ja sitten on tämä hoitotarvikepuoli. Täällä on kaikki mahdollinen sairaalatarvike ja ensiaputarvike, mitä me saadaan ja mitä voi kuvitella, että mitä tarvitaan sitten sairaaloissa tai mitä sotilaat tarvii rintamalla tai ensihoitajat tarvii rintamalla. Täällä tietysti ne sidetarpeet ja taktinen ensiapu olisi ne ensiarvoisimmat. Taktista ensiapua tulee vähemmän, että sidetarpeet olisi on se, mitä me sitten onneksi saadaan paljon. Eli vaikka jotain vanhoja ensiapupakkauksia? Vanhoja ensiapupakkauksia, jos siellä on kovin vanhentuneita. Jos ne on hyväkuntoisia, niin se ei haittaa, että jos päivämäärä on mennyt, kunhan ne on hyväkuntoisia. Jos ne on huonokuntoisia, me heitetään ne pois ja täytetään ne sitten tuoreemmalla tavaralla. Tässä on valmiita lähtemään. Täällä on tekstiilejä, koska tekstiilejäkin tulee. Niitä me lähetetään silloin, jos me niitä pyydetään. Periaatteessa me ei siviilivaatetta. Toivotaan, että sitä ei tule, koska jokainen rekka maksaa rahaa. Se maksaa paljon. Niin sen takia mieluummin siellä otetaan vastaan sellaista, mikä on elintärkeää. Eli se on se ruoka, sotilaille menevä tarvike ja hoito- ja sairaalatarvikkeet. Ja sitten tietysti hygienia, koska se on erittäin kuluvaa tavaraa. Ja niiden hinnat on Ukrainassa noussut sodan aikana tosi paljon. Niin niitä pyydetään sitten niin paljon. Ja vaatteita saa naapurimaista ja Ukrainan sisältä niin paljon edullisemmin toimitettua. Heti rupesin miettimään, että mitä kaikkea multa löytyy nyt. Ja tämäkin on siis, kun ajattelee, että esimerkiksi joku sideharsopaketti tai joku paketti Panadolia tai Buranaa ei maksa kuin muutaman euron ja se jo auttaa. Todella edullisesti kyllä oikeasti pystyisi auttamaan. No siinä on niitä sairaalasänkyjä. Ja tutkimuspöytiä. Siis ihan kaikenlaista. Nyt meillä on tulossa toi hammaslääkärin tuoli koko välineistöineen. Eli tämä on niinku se, mitä me täällä kerätään. No miten nyt sit voi, sä nyt kerroitkin jo tuosta lähettämisestä, miten voi auttaa nyt? Eli jos on sellainen normaali paketti, minkä posti tai matkahuolto kuljettaa, niin se on se autaukrainaa.fi. Niin sinne vaan, kun se rekisteröi siellä meidän sivulla, autaukrainaa.fi, siellä on lista tavaroista, mitä me kerätään. Ja sitten merkkaa, että tätä ja tätä ja tätä on lähettämässä meille ja vie sen postiin tai matkahuollon pisteeseen, niin se tulee meille. Sitten jos on joku isompi, on sanotaan niitä auton renkaita tai sairaalasänkyjä, jotain tällaista näin, mitä autoja. Tai autoja, niin silloin voi ottaa sitten muuhun yhteyttä.
Eli voi laittaa mulle sähköpostia esimerkiksi. Eli se löytyy sieltä Auta Ukrainaa? Se löytyy sieltä Auta Ukrainaa puolelta. anita.koskinen.vasilenko@ukrainians.fi. Ja mä sitten tilaan PostNordin kuljettaa sen, ja sekin on ilmainen. Ja meillä myöskin sitten autot kulkee, että meilläkin on samalla tavalla on ihmisiä, jotka voi autoja hakea. Että ihan täältähän me lähdetään yleensä reissuun. Mutta kyllä, kaikki onnistuu. Semmoista tavaraa ei ole vielä tullut, että jos sä autot kuljetettu. No niin. Niin milläs nämä nyt sitten menee nämä tavarat sinne Ukrainaan? Ne menee joko rekoilla tai sitten pienempien järjestöjen kautta sitten pakuilla tai henkilöautoilla. Että esimerkiksi Joona Päätalo meiltä vie paljon autoja tai lastaa hankkimansa autot täällä. Hän vie niitä sitten sotilaille niitä autoja. Samoin Omri käy täällä lastaamassa hyvin paljon, sitten saa autot täyteen ja Ukrainan maanpuolustuksen ystävät. Joo. Ja sitten jos rekoista puhutaan, niin Ahola Transport sponssaa meitä niin, että he kuljettaa ilmaiseksi Puolaan, jossa sitten ne tyhjennetään siellä varastoon ja sitten Ukrainasta vastaanottaja käy sitten hakemassa ne tavarat sieltä varastosta Puolan rajalta. Taikka sitten on ukrainalaisia rekkoja, jotka hakee tavarat. Tai kun ne tuo tavaraa Suomeen, niin sitten paluumatkalla me lastataan ne. Ja sitten nämä, mitkä Katja Niemisen kanssa, niin ne yhteistyössä. Niissä kuljettajana on Hosike. No onko se mahdollista, että jos joku nyt haluaa lahjoittaa auton, että se ajaisi itse sen sinne? Tietysti jos haluaa testata, niin voi lähteä itsekin ajamaan, mutta kyllä siinä kannattaa sitten jutella kokeneempien kanssa, ettei ihan kylmiltään lähde sinne. Joo, ja meillähän kaikki tehdään. Meillä tehdään kaikki tullipaperit, että meillä joka ikinen laatikko, joka meiltä lähetetään, niin on rekisteröity. Meillä on nyt rekisteröitynä, niin meni yli 46 000 laatikon. Ja niin kuin ne babyboxit, jotka sä siinä näit, saattaa olla 14 äitiyspakkausta yhdellä numerolla. Että se on paljon se yli 46 000 on todellinen määrä. Kun me lastataan auto, niin joka ikinen autoon, on se sitten henkilöauto tai on se rekka tai siltä väliltä, joka ikinen siihen lastattava laatikko ja lava rekisteröidään. Ja kuski saa ne paperit, listan laatikoista, mitä siellä on lastattuna, ja vastaanottaja saa. Ja kaikki tapahtuu virallisesti, että joka ikinen laatikko tullataan. Eli teidän kautta se menee niin kuin lahjoittajalle kivuttomasti ja kaiken taiteen sääntöjen mukaan. Kyllä. Tässä on meidän museo, missä on kaikenlaista tavaraa. Kaikki mitä me saadaan, niin ei valitettavasti ole ihan siinä kunnossa tai sellaista, mitä me tarvittaisiin. Täältä näin esimerkiksi lasagnepaketti, jonka parasta ennen oli 95. Okei, no se on vähän. Joo, ruokien pitää olla. Ehkä ihan tuoreen. Siellä on joulukuusen kynttilät jalat. Niin, Joo, siis ruokatarvikkeissahan on, että niiden on oltava ehdottomasti tuoreita. Siellä ne ei saa olla yhtään vanhentuneita. Mutta tämä on mun mielestä meidän museon paras. Tässä on käsin tehty villapeitto, joka on lähes 100 vuotta vanha. Mä toivon, että lahjoittaja antaa anteeksi sen, että se ei lähtenyt Ukrainaan. Meillä oli siinä vaiheessa, me kerättiin peittoja ja niitä tuli tosi paljon. Joo. Ja tämä oli mun mielestä niin arvokas, että tämä me jätettiin meille ihan talteen. Se olisi jäänyt sinne pommituksen jalkoihin. Se oli vaan siis lähes 100 vuotta vanha peitto, niin silloin niin paljon arvoa, että se me jätettiin museoon. No nyt on käyty logistiikkakeskuksessa. Tavarat toimitettu, auto jäi sinne, muutkin vehkeet. Ja onko se nyt silleen, että sä lähdet sitten viemään sen auton? Joo, näin on se tarkoitus, että mä oon tykännyt joka reissusta, minkä mä oon siinä tehnyt. Ja mikä siinä on niin kuin se, mikä siinä sua kiehtoo? No siis varmaan se, että sä näet niinku konkreettisesti sitten, kun sä viet pakettiautolliset tavaraa, niin kyllä siellä on niinku ilosta vastaanottajaa. Niin. Et se siinä ehkä säväyttää eniten. Ja niistä on tullut jo vähän niinku kavereita. Mä oon niihin bändin jäseniin tutustunut, niin mä oon melkein päivittäin
jutuissa. Mutta nyt tuossa kun jäi sanomatta tuosta edellisessä osiossa, että noita vanhoja kalaverkkoja tarvittaisiin myös dronesuojiksi, mutta siis ei saa olla mitään haperoja, pitää olla ihan ehjiä. Tai voi niissä reikiä olla siis silleen isompiakin, että vaikka on päänkokoinen reikä, ei se mitään haittaa. Drone siihen jää kuitenkin ja niitä tarvii paljon. Ja sitten kaikki niinku autoiluun liittyvät vanhat työkalut, kaikki rakentamiseen liittyvät ensiapulaukkuja, sammuttimia, niin varmaan kaikilta löytyy jotain sellaista. Ihan varmaan. Mulla on ainakin niitä vanhoja ensiapulaukkuja, niin ne täytyy kyllä hoitaa sitten tänne. Joo, kyllä siis jokaisella on paljonkin sellaista itselle turhaa tavaraa, joka on tuolla sitten tarpeellista Ukrainassa. Niin kuin ne sammuttimet. Ei ole väliä, onko ne parasta ennen päivä mennyt sammuttimessa. Ne yleensä toimii ja ne on hiton tärkeää tavaraa tuolla. Pienenkin tulipalon sammuttaa äkkiä tuommoisella 2 kilon sammuttimella, mutta jos ei ole sitä, niin sit voi ollakin tilanne aika paha. Miten sitten tähän teidän UMY, Ukrainan maanpuolustuksen ystävät? Onko teillä jotkut kotisivut? Me ollaan aika pieni järjestö ja ei me silleen hirveästi mainosteta itsestämme. Eikä pidetä meteliä, mutta niin koitetaan toimia sitäkin tehokkaammin. Eiköhän täällä oli tästä video. Joo. Käykää kollaamassa nyt omat autotallit ja löytyykö joku sellainen maastoauto, mikä voisi toimia vielä tuolla rintamalla tai rintamien takana. Joo, pakettiautot, nelivedot. Vanhat ambulanssi. Joo, vanha ambulanssi. Niitä on viety sinne ja niitä tarvitaan koko aika lisää. Ja jopa kuorma-autoja, tommosia koppikuorma-autoja ollaan vietykin muutama kappale sinne. Ja laittakaa jengit hyvä kiertämään. Niin. Alright. Kiitos kun katsoit. Kiitos. Käy tilaamassa ja käy auttamassa ukrainalaisia veljiä. Kaikille iso peukku, jotka jeesaa ja katsoo tämän videon. Yes. Noniin. Palataan seuraavalla. Bye bye. Hei.